Okei, olen kirjautunut www.sokrative.com-sivulle opettajana sähköpostiosoitteella ja salasanalla. Sen jälkeen olen mennyt omaan huoneeseeni, ottanut välilehden Manage Quizzes ja täältä luo uusi kysely. Kirjoita kyselyn nimi. Spirometrian tulkinta. Millainen kysymystyyppi. Jokainen kysymys voi olla eri tyyppiä, mutta kannattaa yleensä käyttää samaa tyyppiä. Otan oikein väärin. Tämä voi liittää kuvan halutessaan. Ja esimerkkitapaus. Vähän esitietoja. Kysymyksenä on bronkkodilataatiokoe on indisoitu, vaikka spirometria on normaali ja oikea vastaus on true. Ja sitten voi kirjoittaa sitten selitykset, että minkä takia joku kysymys on oikein tai väärin. Ja tähän sitten kirjoitan selityksen siitä, että minkä takia on syytä tehdä bronkkodilataatiokoe. Vaikka spirometria lähtötilanteessa on normaali. Ja kun on kirjoittanut tämän, niin sitten savetan, eli seivaan siis tallennan. Ja jos haluan sitten laittaa useita vaihtoehtoja, niin voin sitten laittaa. Ja jos haluan vaihtoehtoja siirtää ylös tai alas näistä nuolista, se onnistuu. Ja sitten kun haluan tehdä seuraavan kysymyksen, niin täältä sitten valitsen taas kysymystyypin ja niin edelleen. Voi olla myös monivalintakysymys, silloinhan niitä vastausvaihtoehtoja kannattaa olla esimerkiksi 4. Ja ihan yleiset periaatteet käy. Ja sitten tätä lyhyet vastaukset kirjoitettuja vastauksen. Tällaista kysymystyyppiä en ole vielä testannut. Jokainen voi niitä sitten testailla. Täältä laitetaan sitten kysymys roskakoriin ja täältä voi editoida. Ja sitten kun on editoinut, niin sitten taas seivataan. Ja kysymyksen linkin voi sitten jakaa toiselle Sokrative-opettajalle halutessaan. Ja seivataan ja sitten kun mä haluaisin aloittaa tämän kysymyssarjan, niin sitten mä klikkaisin täältä Start a Quiz. Koska mulla on jo yksi kysymyssarja siellä opiskelijoilla meneillään, niin silloin en toista yhtä aikaa ymmärtääkseni pysty tekemään. Täältä voi sitten tehdä myöskin tämmöisen lyhyen kysymyksen, kysyä vaikka, että onko teillä nälkä, kyllä, ei, ja saa sitten heti ne vastaukset. Ja tällä Space Racella voi sitten kilpailuttaa oppilaita leikkimielisesti keskenään, eli siinä sitten jokainen laittaa itselleen tunnistettavan nicknamein tai nimen, ja sitten voi kilpailla keskenään, ja ne tulokset näkyy sellaisena rakettikuvana. Täältä voi sitten lopuksi ottaa raportteja, ja tosiaan tänne voi tuoda sitten kysymykset, jos ne on tehnyt vaikka Exceliin, ja omat kysymykset voi sitten täältä tänne
tallentaa. Eli esimerkiksi mulla on täällä jo 3 kysymyssarjaa. Spirometrian tulkinta, joka on käynnissä. Sitten miksi tehdään, mitä valmistaudutaan, niin se on valmis, mutta en ole sitä vielä laittanut käyntiin. Ja sitten tämä tulkinta on vielä tekemättä, mutta johdanto on käynnissä. Ja täällä live-resulteista, eli reaaliaikaisista tuloksista näkee, että Aatos ja LK ja Ope on testannut ja Riikka on vastannut ja kaikki on saanut oikein kaikki kysymykset. Eli tällainen.